Tässä meillä on Pleasure-mallin poreallas. Ja tästä löytyy ainutlaatuinen Aquarolling hierontajärjestelmä. Tässä makuupaikassa saat jaloillesi hieronnan alhaalta ylöspäin, niin kuin oikeaoppisesti kuuluukin. Sekä tässä istumapaikassa on ainutlaatuinen Aquarolling hierontajärjestelmä, joka hieroo alhaalta ylöspäin selkääsi. Tässä altaassa on hyvin liikkumatilaa. Voit vaihdella eri paikkojen välillä tai sitten voit makoilla mukavasti kavereiden kanssa. Tästä altaasta löytyy 4 pumppua. 2 hierontapumppua, ilmapuhallin ja suoritinpumppu. Valvoan keskus, aromaterapiajärjestelmä, tyylikkäät LED-valot sekä myöskin vesiputous LED-valoilla ja mukavat niskatyynyt sekä myöskin musiikkijärjestelmä 2 kaiuttimella. Voit halutessasi kytkeä mielimusiikkisi soimaan samalla kun kylvet. Täältä löytyy helppo tämmönen iPod-telakka, jolla saat musiikkisi kuulumaan 2 kaiuttimesta. Sekä löytyy tyylikäs tunnelmavalaistus, joka on erittäin hieno hämärässä valossa.